paljon kun ne sai sillä ulkoisella vapaalla, ne on saanut tosi kovasti. Ne sanoi, että heille ei varmaan jäänyt kuin 7-8 tonnia rahaa. Että hirveästi on ensinnäkin ei ne ole saanut, no en mä tiedä, on ne jotain saanut, mutta niin, mutta se, että tässä hirveästi on kantuttomia tullut, että niille ei varmaan jäänyt kuin 8 tonnia, että heille varmaan 200 €. Ja sitten kun se kysyi, että paljonko toi rekki maksoi, kun mä siis sanoin, että nämä on just ollut viime viikon ja sitten sanoin, että se on noin Sisun tytöt on ollut ja Sepsin tytöt on ollut. Se vähän reilu 300 000 tulisi kulurahoista ja sitten se on 500 000. Ei, mutta siis joo, mutta niin sitten pitää 500 € suottaa yhden jalkapalloon ja veteen, ettei ole varaa että ei se sillä lailla mikään. No on se, mutta se sitten mutta se, että ei se silleen, mutta se, että tuntuu, että onko sitten, kellä on sitten varaa, että se nyt ei ole se ainut menovuosi. Ainut meno, että mä en tiedä, että monta kotena minä tulee usein lapset, että ei se ole ainut. Ei se varmaan koko lössiä meidän mukaan ottaa jo. Jos se lapsi katsoo tähän ja poika. Niinhän se on kun tähän. Ei tietysti jakaa niitä. Mutta se, että ei se ole aika matka, niin se on rahaa jotain. No ei malttari kyllä vähän toista hyvää. Se malttasi yhden tekniikka pallon ja pellon ja aurinkolla pari valossua. Pari ruokaa ja Suomen puolella. Ettei se ole ostanut kyllä yhtään mitään niin turhaa. Seuraavaksi on vielä väsynnä. Ja nyt siellä oli ollut aina vaan enemmän niitä, jotka on siellä on ollut monessa telkassa niin laput, että ne perään. Että se tavallaan näitä apajat aina pienenee. Ja kun Suomi sanoi, että niillä oli kyllä keräiliä, että heillä oli niin että näkyä mitä keräiliä. Että heillä oli kyllä keräiliä. Niin on nehän pojat silloin Mikke ja ne sen kaverit, että ne jotain linnunpoikasia jatkaa siellä Sahalammen rannassa, vaikka siellä, niin on siellä tavallaan siellä niin kuin kärjen päässä. Isänsä jo kyseli, että onko niitä, näittekö Mikkiä jossain, että siitä on pitkää ajaa.
iltana sillä näkyy. Ja loppujen lopuksi tosi vähän oli sitä väkeä, että oli hirveästi pintiä alueella. Sitä muuta siellä. Siellä oli tosi, se perä oli siis ihan tyhjä. Että siinä leikkikentällä mikä missä on ne leikkikenttävehkeet. Siinä oli yksi linja-auto ja edellisellä hiekkakentällä oli yksi henkilöauto. Et siellä olisi niinku saanut olla kyllä niinku herran kukkarossa siellä pelalla provinssista tietämättömänä. Että olisi paljon muuta provinssin kanssa häirinnyt, kun sinne olisi telttaisen pistänyt.